Tervetuloa. Okei. Huomenna. Tomorrow. Huomenna. Mikä päivä on huomenna? Ystävänpäivä. Ystävänpäivä. Ystävänpäivä, kyllä. Joo. Huomenna on ystävänpäivä. Tämä päivä. Joo. Leila. Joo. Onko sulla ystäviä Suomessa? Ei. Ei ole. Okei. Okay. Joo, sano. Mulla, I don't have, mulla, ei. Mulla ei ole ystävä suomalaisia. Okei, okay. Joo. Mulla ei ole suomalaisia ystäviä. I don't have Finnish friends. Joo. Mulla ei ole suomalaisia ystäviä. Harmi, Leila. It's a pity. Harmi. Mitä tarkoittaa harmi? Puhutko englantia? Vähän. Vähän. It's a pity. Unfortunately. Oh. Joo. Harmi. Joo. Harmi. Kyllä. Missä sun ystävä on, Leila? Where is your friend? Mm. Missä on sun ystävä? Somaliassa. Somaliassa, okei. Okay. Okay. Suomessa ei. Ei. Suomessa ei ole. Harmi. Okei. Okay. Joo. Onko tämä päivä, Leila, ystävän päivä, onko tärkeä? Important. Onko tärkeä sinulle? Niin, ei ole tärkeä. Ei ole tärkeä. Joo. Okei. Okay. Ketä onnittelet ystävän päivänä? Ketä sinä onnittelet ystävän päivänä? Minä? Leila. Joo. Ketä on ystävän päivänä? Joo. Lahja, maybe present, tai ei, kuka, ei, kuka, ketä? Ei kukaan. Okei, okei, okay. Ei ketään. Ei ketään. Ei ketään, joo, no niin, harmi, harmi, joo, entä Sandra? Kiitos Leila, entä Sandra? Onko sulla ystäviä Suomessa? Onko sulla ystäviä Suomessa, Sandra? Kyllä. Kyllä. Yeah. Joo. Onko suomalaisia ystäviä? Do you have Finnish friends? Kyllä. Yes. Joo. Joo. Yeah. Mulla on. I have. Mulla on. Mulla on yksi suomalainen ystävä. Ystävä. Finnish friend. Joo. Okay. Joo. Mulla on yksi suomalainen ystävä. Joo. Mikä hänen nimi on? Nimi. Riikka. Okei. Okay. Niin, nainen. A woman. Yeah. What is a name? Nimi on. Joo, nimi. Nimi on Riikka. Okei, okay. Okei. Okay. Hänen nimi on kyllä. Kyllä. Onko tämä päivä tärkeä? Is it important day for you, Sandra? Onko tämä päivä tärkeä? Ystävänpäivä. Kyllä. Kyllä. Yes. Yeah. Joo. Yes. How do I say this? I have a date with my husband. Aha. Uh-huh. Okay. How do you say that in Finnish? So wedding day, same day or? No. Just a Valentine date. Okay. Eli sinä onnittelet. You congratulate
onnittelet sinun miestä, your husband this okay. day. Yes? On joo. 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 Onnittelet what is my husband? Mä onnittelen mun miestä. Husband. Yes. Mun miestä ystävän päivänä. Joo. Ystävän päivänä. Päivänä. Okay. Kyllä. Joo. Joo. Mä onnittelen mun miestä ystäväpäivänä. Ystävän päivänä. Kyllä. Joo. Hyvä. Kyllä. Joo. Entä tämä sinun yksi suomalainen ystävä? Onnitteletko häntä? Will you congratulate her? I understood you. Yeah. Sorry. No, that's really nice. Just the first sentence I understand in Finnish. That's really nice. Jo. Onnittelen. Yes. Onnittelen. Jo. Jo. Mä. Yeah. Mä onnittelen. Mun. Me. Viestävä. Jo. Jo. Mä onnittelen. Joo. Mun ystävä. Ystävä. Joo. Joo. Kyllä. Onnittelen mun ystävän päivänä. Joo. Ystävän päivänä. Kyllä. Hyvä. Kiitos, Sandra. Kiitos. Joo. Kiitos. Hyvä. No entä sitten Nurbek? Onko sulla ystäviä Suomessa? Ei Suomessa. Joo, puhu. Mulla ei. Mulla ei ystäviä Suomessa. Hyvä. Ei ole. Ei ole ystäviä Suomessa. Joo. Mulla ei ole ystäviä Suomessa. Mutta minulla harmi. Joo. Mutta minulla on monia ystäviä Venäjällä. Venäjällä, in Russia. Ja annettelen kaikkia ystävän päivänä. Okei, joo. Mä onnittelen. Kaikkia ystäviäni. Joo, all friends, kaikkia ystäviä. Eli kaikkia venäläisiä. Joo, kaikkia venäläisiä. Russian friends. Joo, kaikkia venäläisiä ystäviä. Kyllä. Hyvä. Okei. Onko tärkeä tämä päivä, Nurbek? Is it important day? Onko tärkeä päivä? A little bit. Vähän. Vähän. Vähän, joo. Vähän tärkeä. Vähän tärkeä. Kyllä. Kyllä. Mulla on yksi ystävä Suomessa, yksi, joo, ja mä onnittelen mun ystävää ja sitten mun miestä, miestä ystävänpäivänä. Okay. Joo, yksi ystävä ja yksi mies. Ja. Kyllä. Partitio, joo. Joo, onnittelen miestä. Joo. Miestä partitio, joo. Kyllä. Onnittelen ystävää. Joo. The same kyllä. Partitio. Ystävää partitio. Kyllä. Okay. Joo. Koska onnittelen tämä verbi. This verb, that's why. Joo. Onnittelen miestä ystävää. Tai esimerkiksi Nurbek, nimi. Nurbekia. Minä onnittelen Nurbekia. Nurbek nimi. Aisti vaihtulu kia. Joo. Tämä ei ole suomalainen nimi. Aha. Nurbek. Joo. Ja i tulee. I. Nurbekia. Joo. Nurbekia. Tai kaikki nimi. Aisti will change it. Kaikki nimi. Ei kaikki. Ei kaikki, koska
tässä on vielä tämä K. Aha, joo. Joo, siksi Norbekia. Mutta Sandra esimerkiksi, mä onnittelen Sandraa. Joo, Sandraa, kyllä. Okei. Anteeksi. Mutta, joo. Mulla on kysymys. Kysy vaan. Miksi onnittelen mun miestä, onnittelen mun ostavaa? Joo. Miksi tulee miestä? Joo, koska mies, suomalainen sana, Norbeg ei, joo, tämä ei, mutta mies on suomalainen Finnish word, ja tässä on sanante. Partitiivi. Mies, miestä, partitiivi kyllä, onnittelen ketä, miestä, koska tämä enas. Mies, miestä, ananas, ananasta. Mä syön ananasta. Okei, kiitos. I eat ananas. Ystävä. Joo, tämä vokaali, vokaali, siksi tämä ystävää, Sandraa, Joo, kiitos. Kyllä. Kyllä, kiitos. Sorry, I don't understand. What is Ustav? Okay, I mean, why Sandra, Sandra? What is, what were they saying? Yes, some verbs, Sandra. Mm. Some verbs, they like this form. Okay. Its name is partitive. Partitiivi, joo. Like this verb, for example, congratulate, onnitella. Onnitella. Joo, onnitella, okei. Okay. Jos on tässä a vowel, vokaali, ystävä, plus ä, ystävää, jos tämä. Okei. Okay. Jos konsonantti, tämä, sitten plus tä. Miestä. Aha, ystävä, yes, it's English, a friend, yeah, it's one. Kyllä. Friend, jo, yksi, yeah. One, ja, one friend, yes. A friend, yeah. Yes. Kyllä. Joo. Sandra. Thank you, yes. Yes, it is too difficult for, yeah, it's not for beginner one, you know. Yeah. So don't please, älä stressa. Don't stress about it now, okay? Thank you. Yeah, I will someday. I can teach you what. Yeah. What is the rule? Okay, that is not the point now. Okay. Okay. Hyvä. Kiitos. Eli kiitos sulle. Seuraava, next. Mitä sanot ystävälle, sun ystävälle? Mitä puhut, mitä sanot sun ystävälle? Esimerkiksi tämä. Nase. Joo. Voisitko lukea? Lue tämä. Olet ihana. Olet ihana. Tämä. Olet tärkeä. Joo. Tai tämä. I love you. Joo. Suomeksi. Minä olet rakastava sinulle. Rakastan sinua. Rakastan sinua. Rakastan, joo. Mä rakastan sua. Minä rakastan sinua. Joo. Kyllä. Mä rakastan sua. Minä rakastan sinua. Joo. Nase. Joo. Onko sulla ystäviä Suomessa? Ei ole ystäviä Suomessa. Onko sulla mies? Mies? Joo. On. Joo. On. Mitä sä sanot sun miehelle? Mä rakastan sua. Joo. Kyllä. Mä rakastan sua. Joo. Olet tärkeä. Joo. Kyllä, olet ihana. Olet ihana. Joo.
Olet paras. Olet paras. Joo. You are the best. Olet paras. Kyllä. Okei. Okay. If he is far, far away, kaukana, mitä sanot? Kaipaan. Ai, missä sinä? Kaipaan. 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 Kaipaan sua. Kyllä. Mä kaipaan. Mä kaipaan sua. Sometimes kaipaan. Also we miss even if it is near. Yes. joskus. Joo, mä kaipaan mun miestä, vaikka hän on täällä lähellä. Joo, kaipaan, kyllä. Kaivata. Tai, kaivata. Or, what else? Anteeksi, opettaja. Mitä, Leila? Joo, mä kaipaan sama, I miss you. I miss you, joo. Yeah. Joo, okei. Okay. Mä kaipaan kaipata sua. Kaipata verbeistä kaivata. Kyllä. Hyvä, joo. Kaipaan sua. Mulla on ikävä. Ikävä sua. I miss you. Mulla on ikävä. Joo. Joo, tämä. Mulla on ikävä sua. Edison. Niin. Joo, kenelle? To who you will say tomorrow, kenelle sanot, mä kaipaan sua? Voi sanoa, että minä kaipaan sua, tai puheessa puhutaan, mä kaipaan sua, mutta... Joo. Mutta kenelle? Kuka? Sinä puhut huomenna. Sinä puhut jo. Kenelle? Mulla ei ole. Ei ole tyttöystävä. Mulla ei ole tyttöystävä. Ei ole tyttöystävä. Ei ole vaimoa. No wife, no girlfriend. Mä oon poika. Okay. Mä oon poika. Joo. Okei. Okay. Mutta onko sulla ystävä? Do you have a friend in Finland? Ja, onko sulla? Mulla on. Joo? Ja mulla on. Ystävä. Ja ystävä. Mulla on ystävä. Ystävä, okei. Okay. Ehkä sinä puhut hänelle, olet tärkeä. Ja olet tärkeä, mä tiedän. Joo. Ja. Joo. Joo. Ehkä ei tämä. Maybe not, I love you. Joo, no. Ei tämä, ei. Mä rakastan sua, olet mutta tärkeä. Tämä. Joo. Ja olet tärkeä. Kyllä. Se on hyvä, olet tärkeä. Joo. Kiitos, hyvä. Entä, joo, ketkä kaikki täällä on? Enas. Joo. Joo. Kenelle huomenna sä puhut, olet tärkeä? Huomenna. Huomenna, joo. Ystävän päivänä. Kenelle, to who will you say? Ehkä minun sisko, vai minä sanon, olet okay. Tärkeä. Joo, mä sanon, I will say, mä sanon mun siskolle, to my sister. Joo, mun siskolle, olet tärkeä. Kenelle sä sanot, että mä rakastan sua? Minun poika. Onko sulla poika ystävä? Ei, minun lapsi. Ai jaa, okei. Okay. Joo, mä sanon mun pojalle. Lapsi. Joo, lapsi, kyllä. Eki. Pojalle, poika, ei voi. Joo, mä rakastan sua, kyllä. Entä, ei odota, entä tämä? Mä kaipaan sua. Kenelle sä sanat? Minun veli. Minä sanoin hänelle, mä kaipaan sua paljon. Veli? Anka. Veli, joo.
Joo, sun veljelle. Okei. Okay. Mä sanon mun to your brother. Okei. Okay. Mun veljelle. Joo. Kyllä, mä kaipaan sua. Miksi? Miksi sä kaipaat häntä? Miksi? Koska minä en nähnyt häntä melkein 9 vuotta. Ja Ikävä häntä. Missä? Missä sun veli? Where is your brother? Missä sun veli on? Irakissa. Irakissa. Okei. Okei. Okay. Irakissa ja 9 vuotta. Kyllä. 9 years. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Eli sä kaipaat sun veljää. Joo. Sulla on ikävä häntä. Joo. Ja sä rakastat häntä. Kyllä, totta kai. Niinkö? Joo, kyllä. Hyvä. Hyvä, kiitos. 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 Joo. Minulla Norbeck? Ja minulla on Tukholmassa asuva ystävä ja haluan toivottaa hänelle hyvää ystävän päivää huomenna. Huomenna, kyllä. Joo. Hän nimi on Margus. Markus. Margus, joo. Margus, joo. Hän oli katoisen Viro. Virosta. Virosta, Estonia. Estonia. Joo, Virosta. Viro. Estonia, kyllä, Virosta. Mutta hän asuu Tukholmassa. Joo. Onko hän tärkeä sulle? Onko tärkeä? Norbeck? Joo. On. Tärkeä. Okei, okay, kyllä. Mutta ehkä ei tämä. Mä rakastan sua. Ei. Ei, okei. Okay. Ole tärkeä. Joo. Tärkeä, joo. Ole tärkeä. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Seuraava. Next. Joo. Mitä sanot ystävän päivänä? Mitä sanot? Hyvää ystävänpäivää. Kyllä. Enas, kiitos. Ja Leila, kiitos. Kyllä. Hyvä ystävän päivää. Oho, sorry. Hyvä ystävän päivä. Joo. Mitä vielä? What else? You are important. You are the best. Okay? Oletko paras? Olet paras. Joo. Olet paras. Olet tärkeä. Kyllä. Olet tärkeä. Olet tärkeä mulle. Joo, you are important for me. Hyvä. Vielä. You are lovely. You are nice. Olet? Olet ihana. Hyvä. Olet ihana. Joo. I love you. Mä rakastan sua. Hyvä. Mä rakastan sua. Joo. I miss you. Kaipaan sua. Hyvä. Kaipaan sua. Tai, or? Vai. Mä kaipaan sua. Joo. Ja vielä yksi. One more still. I miss you. Mulla on ikävä sua. Kiitos, Enas Edison. Joo. Mulla on ikävä sua. Kyllä. Jos on kaukana. If far. Joo, far away. Mulla on ikävä sua. Hyvä. Kiitos. Ja vielä tämä. Mitä annat lahjaksi? Mitä annat lahjaksi ystävän päivänä? Katsotaan tässä kuvassa, this picture. Kukka. Kukka. Yksi kukka, yksi. Kukka. One. Yksi. Kukka. Kukia. Ei. Kukat. Joo. Ei. Kukat, moniko? Ei. Sulla. Sukla.
Ei, kato. Kukkia. Kyllä, kukkia. Kukkia. Kukat kaikki. All flowers in the world. No. Ei, ei kukat. Kukkia. Kyllä, kukkia. Jos yksi kukka. Joo, yksi, one, kukka. Kyllä, kukkia. Kukat, moniko opettaja? Kyllä, kyllä. Sinä et tiedä, kuinka monta kukkaa tai mitä kukkia. You don't know what flowers, how many, so you say kukkia. Mm. Kukkia, joo. Parketiivi. Kyllä, yes. Tämä. Sukulaata? Onko se, no joo, tuota. Sudan. Mutta. Sudan, joo, koriste, like, do you know, decoration, for decoration, yes, Sudan, koriste, Sudan, joo, koriste, koriste, Sudan. Koriste, Sudan. Kyllä. Koriste, Sudan. Koriste, Sudan, kaunis, beautiful, joo. Se näyttää tai hyvältä. Joo, joo. Näyttää hyvältä. Entä tämä? Suklaa. Suklaa. Suklaata. Joo. Suklaata. Suklaata. Tai suklaa. Konvehteja. Joo. Suklaa, konvehteja. Kato. Vaikea, difficult word. Tämä, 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 tämä. Suklaa, konvehteja. Sana, the word is. Yes? Suklaata. Okei, okay. Joo, suklaata, kyllä, kyllä. Tai suklaa. Suklaata. Partitiivi. Kuinka monta? Suklaita. How many? Suklaata. We don't know. Joo, suklaata. Suklaata, joo. Suklaa, suklaa, konvehtejä, tämä. Mm. Eli, joo, hetkinen, suklaa, konvehtejä, joo. Suklaa, konvehtejä, suklaata. Jaa, minä. Okei, okay. Joo, tämä. Mikä se on? What is this? Mikä se on? Kuntila. Kyntti. Hyvä. Kynttilä. Ihana kynttilä. Joo. Kynttilä. Okei. Okay. Hyvä. Tai tämä. Laita. Postikortti. Postikortti. Kortti. Joo. Postikortti. Kortti kyllä. Postikortti. Tai kortti. Joo. Or just you can say kortti. Kyllä. No niin. Sandra. Joo. Sinä ja sinun mies. You and your husband. Joo. Mitä annat lahjaksi ystävän päivänä sun miehelle? What will you give to your husband? Kotti. Okei. Kotti. Yksi. Yeah, joo. Kortin. Kotti. Kortin. Mä. Kortin. Joo. Mä. I will give. Mm-hmm. Annat Annan lahjaksi. Mä anna lahjaksi. Joo. Kortti, right? No. Joo, yhden kortin, yksi kortin. Joo. Kortin. Kortin.
Curtain. Mä annan lahjaksi kortin mun miehelle. To my husband. Miehelle. Mun miehelle. Mm-hmm. Joo. Sandra. Joo. Sano. Say please again. Sano uudestaan. Mä annan lahjaksi kortin mun miehelle. Miehelle. Okay. Joo. Miehelle. Joo. Miehelle. Onko sulla tämä tällainen? Do you have like this? Onko sulla tällainen? Joo. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Kyllä. Handmade. Ehkä joo. Sinä no, itse. No, ei. Okei. Okay. No, I bought it. No. Joo. Kauppa. Kaupa. Kaupasta, from shop. Joo, kaupasta ostettu, kaupasta. Kyllä. Yeah. Joo. Entä sun mies? Mitä sun mies antaa lahjaksi? Sulle. What he will give to you, Sandra? I don't know. Yeah. I don't know. Anta lahjaksi mulle. Kukkia. Okei. Muistuttaa. Just like, how, what is it to remember? Like, say to him. Muistuttaa. Sano. Joo, että hei. Soistuttaa. Joo, muistuttaa. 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 Hyvä. Kiitos, Sandra. Kiitos. Entä sitten, kuka, oliko Federico vai hetkinen? Nyt minä en näe. Now I don't see. Onko pieni hetki? Federico. Hei. Moi. Huomenna on ystävän päivä. Joo. Joo. Onko sulla ystäviä Suomessa? Ystäviä? Joo. Mulla on. Mulla on yksi, ystäviä kaksi. Suomessa. Joo. Yksi, monta. Kaksi. Monta ystävää. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Ketä onnittelet huomenna? Ketä onnittelet? Who will you congratulate tomorrow? Oho. Ketä onnittelet? Jo? Ehkä mä onnittelen mun ystävän Rohan. Okei. Okay. Sun ystävä, onko suomalainen? Joo. On. Okei. Mitä annat lahjaksi hänelle huomenna? Mä annan lahjaksi hänelle. Hyvä. Suklaata. Okei, suklaata. Joo, tai ehkä suklaakonvehtiä. Joo. Tässä kuvassa. Joo, suklaakonvehtiä tai suklaarasia. Tämä on rasia, Federico. Rasia. Tämä. Joo, this white, valkoinen, rasia. Ah. Joo, suklaa, rasia, kyllä. Suklaa, rasia. Okay.
Entä sun vaimolle, Federica? Mitä annat lahjaksi? Mulla ei ole vaimo. Ei ole vaimoa. Joo. Vaimoa. Okei. Okay. Harmi. Itse pite. Okei. Okay. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Entä mä kysyn vielä pieni hetki. Edison. Aha. Joo. Joo. Mitä annat lahjaksi sun ystävälle huomenna? Kortti. Yksi? Joo, kortti. Kortti. Kortin, joo. Annan, joo. Annan lahjaksi kortin. Mun ystävä. Mun ystävän, mun ystävälle. Ystävälle, joo. Mä annan lahjaksi kortin mun ystävälle. Joo. Ja. Onko sulla tyttöystävä edessä? Mulla ei ole. Ei ole tyttöystävä. Mä olen sinkku. Sinkku, okei. Okay. Joo. Harmi. Kyllä, okei. Okay. Hyvä. Anteeksi, no. Mä kysyn. Leila, joo. Ja miksi kortin tulee genetiivi? Joo, koska yksi. Because one, yksi. Mm, joo. Sitten tulee genetiivi? Ei partiivi. Joo, ei. No, odota. Jos verbi rakastaa partitiiviä, sitten partitiivi tulee. Esimerkiksi rakastaa. Odota, mä kirjoitan. Rakastaa. To love, yes, rakastaa. Se on tämä verbi, rakastaa, partitiiviä. Okei. Okay. Okei, okay. Rakastaa. Mutta kortin, hän antoi kokonaan kortin. Kortin, koska antaa, joo. Se, tämä verbi ei rakasta partitiiviä, ei. Okay. Tämä antaa. Ja yksi kortti. Antaa genetiivi. Joo, kyllä. Esimerkiksi myös ostaa. For example, also to buy. Mä ostan. Apelsiinia. Mitä? Apelsiinia. Joo, mutta jos yksi kukka. Yksi. Mä ostan kukan. Kukan. Okay. Joo, kukan. Yksi. Yhden kukan. One flower. Joo, mä ostan kukan. Yeah. Joo. Ostaa, antaa. Mutta some verbs, jotkut verbit, ne rakastaa partitiiviä. They love this form, partitive, and that's why partitive. What? Because in unfinished example, unfinished in Latin, but unfinished. Joo. Rakasta. On iso lista, a big list of that verbs, of those verbs, sorry. Mm. Joo. Iso lista, ja tämä on partitiivi verbi, but it's not about beginner one. Partitiivi verbi, joo. Partitiivi verbi, so that's why, because there is a big list of them, okay? Okay, joo. Kiitos. Mutta jos ei partitiivi verbi, okei, okay, sitten n, yhden, yksi, kortin, kukan, kynttilän, okei? Okay? Okei. Okay. Yksi, okei. Okay. Kyllä, okei, okay. No niin. No, olette kaikki mun ystäviä. Mitä? Eli nyt antaa ei partitiivi. Ei tule partitiivi. Ei, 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 ei. Antaa ei, ostaa ei. Joo, jos yksi. Jos kortti, yksi kukka. Joo. Sitten n. Joo, esimerkiksi maito, mä ostan maiton tai maito. Maito.
maito on ainetta. Ja liquid. Something what we so maitoa. Ostan maitoa. Joo. Ah, it's different. Joo. Koska partitive käytetään aina kitä mitä objektiivi. Kitä mitä? Maito. No, kato. Maito. Eli jos no voi sanoa yksi maito. Joo, one milk or two, but we mean boxes, that packets, yes. Mutta se on ainetta, it's like a liquid, sokeria, uncountable in English, sokeria, maitoa, juustoa, suolaa, kahvia, teetä, joo. Ja ruoka tulee partitiivi. Kyllä. Usually, ja yleensä, ruoka. Kyllä. Joo. Joo. Esimerkiksi autan sinua siivamaan sinua. Autan, auttaa, to help, it's a partitiivi verbi. Auttaa, joo. Autan sinua siivamaan. Joo, minä autan sinua. Joo. I will help you. Ja tämä on partitiivi verbi. Hyvä ystävänpäivä teille kiitos. Kaikille. Kiitos. Nähdään ensi viikolla. Kiitos. Nähdään. Moikka. Moikka. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.